Kesti. Morjens. Tänään rykästään vihdoin Toyota-projekti käyntiin. Katsotaan tässä ekalla videolla nyt tosiaan. Varmaan nyt lähinnä ei niinkään ruveta remontoimaan vielä isommin. Ensinnäkin täällä on aika kylmä täällä tallissa. Täällä ei ole vielä lämmityksiä päällä. Täytyy ne sitten aina laittaa tänne vähän etukäteen, niin kun tänne tulee touhuamaan isommin. Mutta otetaan nyt, olisi tarkoitus ottaa kuitenkin öljyt pois, öljyn suodatin irti, kaikki muut niin kuin suodattimet ja tulpat ja varmaan jäähytinnesteet, jos astioita riittää, niin jäähytinnesteet laskea pois ja tämä saa sitten jäädä ottelemaan remontteja sitten siitä eteenpäin. On kuitenkin tänne nyt lauantaina ajeltu, niin kuin tuosta näkyy. Nyt on maanantai. Mulla on tää jakohihna täällä valmiina. Senkin voisi oikeastaan kurkata, että miltä se näyttää se vanha. Joka tapauksessa se vaihdetaan. Näytti miltä näytti. Keskitytään tässä ekassa pätkässä nyt vähän kattelemaan tuonne moottoritilan puolelle ja tyhjennellään sieltä mitä tyhjennellään. Täällä on ilman suodatin. Sitten on tässä on polttoainesuodatin. Ilmeisesti tässä sellainenkin jossain on. Yksi kappale rättejä. Täytyy niitä ehkä hommata vähän lisää. Öljynsuodatin ja tulpat. Otetaan kameraa vähän tuohon parempaan paikkaan ja mennään tonne moottoritilan puolelle ihmettelemään. No, jäykkä. Jäykkä. Jossakin siinä on niin. Vipstaageli. Oi. Oho. Nyt on aika hämärää, kyllä. Nyt siinä nyt on yksi valo vissiin palannut tuolta. Joo. Täytyis melkein olla tässä joku työvalo jo ihan itsellekin, ei tänne oikein näe mitään. No niin, väittäisin, että nyt on aika paljon parempi. Ja sieltäkin pitäisi näkyä melko hyvin tänne. Tänne näin. Otetaan nyt tää nahkatakki kuitenkin pois päältä. Ei oikein sovi työntekoon. Mutta vähän paleeltaakin, mutta kun toinen takki oli justiin aamulla pesukoneessa, niin se on nyt siellä märkänä sitten narulla. Joo, aika möykkystä menoa oli tällä ajella. 40 köryyttelin, pari kilometriä tuossa vain välimatkaa, mutta kuitenkin jarrut on melko jumissa. Tai jumissa, ei nyt niinkään jumissa välttämättä, mutta melko rapeassa kunnossa, pitäisikö sanoa näinpä. Elikkä oli vähän semmoista köryyttelyä. Sitten pitäisi nyt ruveta sitten purkamaan jossain järjestyksessä tätä hommaa tästä tieltä. Ai että, kun ei oikein tiedä mistä sitä aloittaisikaan, kun kaikki on menossa vaihtoon. Akku voitaisiin ottaa pois. Joka tapauksessa se on entinen. Sitten voisi irrotella tämän ilman suodatin häsäkän tästä ja tulpat ottaa ja tosiaan ne öljyt
pois koneesta ja niin päin pois. Jostakinhan se pitää aloittaa. Aloitetaan nyt tuosta akusta ja sitten otetaan jossakin järjestyksessä näitä. Riippuu mikä fiilis milläkin hetkellä on. Joo, lähdetäänpä siitä akusta kuitenkin liikkeelle. 10-milliset. Kymppiset. Aika rapeessa kunnossa. Plussanapa. Otetaan se siihen irti. Saa nähdä, vaihdetaanko tuohon napahtusta. Joo, no, katsotaan sitten. No, se ei ollut semmonen. Toki ei ollutkaan puhki, se oli vain maali siitä lähtenyt päältä. 13 se varmaan on se. Noin. Se on joku taas ihan muu sitten. Miksi ihmeessä? Miksi ihmeessä? Tarvii se ottaa kuitenkin sekin. Se on 10 se. Pikkuhiljaa. Ehkä tähän olisi kannattanut ottaa VD40 niin purkkimatkaa. Olikohan mulla täällä jossain muuta? Ei saakeli. Viittis kuitenkaan särkeä turhaan. Mitä? Se on siinä. Vähän lähteekin nyt tällä lailla tänne. Missä siellä on joku? Se on tämmöisellä koukulla. No ei se oikeastaan haittaa, se voi olla siinä. Siinä sillä lailla pannaan tuo pikkusen ruosteinen pultti tuohon paikalle takaisin kuitenkin. Pikkunen 60 akku tuolta pois. Siitäpä se on. Homma käynnistyy. Miten tää oikein on? Ai se oli tommonen. Niin. Tää on kyllä, tää ei ole ehkä ihan originaali. Tää veikkaisin. Pannaan tuohon akuun päälle ja se siinä haittaa mitään. Tuolla on mikä lie, en tiedä. Joo, sitten voitaisiin ottaa, mennä tuohon kohtaan sitten. Miten tämä on kasattu? Tuolla on tommonen putken pitike. On se yhtä putkea vai jatkuuko tuo tuosta? Tuosta lähtee tuo pois, kun otetaan tuo irti, niin se tulee tuo putki jää tuonne. Tämä saa sitten tästä ottaa erikseen. Tämä on sitten sen ikäisiä autoja, että näiden kanssa en itse oikeastaan hirveästi touhunut. Tämä on niin vähän uutta touhua. Melkein kaikki on. Mä nyt tietenkin öljyjä näihin vaihtanut ja ihan normaaleja tommosia juttuja. Mutta ja yhden jakopään remontin tehnyt tähän, en tähän autoon, mutta samanlaiseen. Saman ikäluokan Corollaan. Se lähtee vissiin sieltä koko setti sitten jotenkin pois. Pitääkö tuo ottaa tuo? Sitten mä pitäisi vielä kaikki muistaa, että mikä oli mennyt mihinkin. Meinasin tätä tosiaan, niin kuin sanoinkin, jollain aiemmalla pätkällä, että tätä tehdään sitten ihan rauhaksiin johonkin tahtiin. Täällä ei ole kauhea kiire tämän kanssa. Otetaan tuo nyt pois. Niin, että sitten siinä vaiheessa, kun näihin asioihin palataan joskus aikanaan, niin pitäisi vielä muistaa, mikä on mistäkin ja mitä on tehty. Saa nähdä sitten. Muistaako? No, onneksi on näitä videoita, mistä voi katsella sitten omia edesottamuksiansa. Miten sitä niin kuin toimii? Se tuossa vain tuo pöydä. Joo. No, se on sieltä pois. Tämä on vähän kiinni tuohon, että se putuu. On vähän erikoisia juttuja. Tämäkin on tämmöistä hyvin ohuen olosta muovia. Mitenkä tuommoinen kestää.
kestää mitään pahoinpitelyä, niin ei varmaan kovin kaksisesti. Siellä on vielä joku tuolta irti. Siinäpä on se. Ilmansuodatin on aika musta. Tämä nyt Made in USA. Aika musta on. Tuskin on ihan tämän värin. Toinen puoli on kuitenkin tämmönen keltainen papperi ja tämä päällypuoli on sitten ihan musta. Hyvä. Hyvä vaihtaa varmaan välillä sekin. Täältä sitten se lähtee tämä tästä. Pitäisi ainakin lähteä vissiin kiinni. Nyt ette varmaan kyllä näe sitten mitään. En näe kyllä minäkään. Noin, se on pois. Sekin sieltä. Noin. Nyt voisi ottaa ne öljyt tosiaan tuolta pihalle ja jäähytin nesteet pois ja tuonne takaisin tuo. Joo, mennäänpä sinne alapuolelle ja otetaan niitä öljyjä pihalle. No, en tiedä mitä siitä näkyy. Toivottavasti näkyy jotakin. Aletaan erottelemaan nämä pohjabanssari tästä seuraavaksi. Yltääköhän tuonne nyt. Vähän näyttää kyllä pahalta. Tämä homma näyttää vähän pahalta. No, ei se... Otetaanpa vähän jatkovertta sinne. Tuolla yksi. Mitteri. Lähti auki. Ei kyllä. Näytti kyllä vähän toivottomalta. No. Sekin on auki. No. Sekin tuli sieltä. Tuolta pitäisi nyt löytyä se moottori tyhjennysroppu. Ei näy kyllä varmaan yhtään. Siellä se on. Uskokaa. Tai älkää. Joo, olisiko se 14? Ois. Ja no, se ei ollut kovin tiukas. Ei ollut kovin tiukasakkaan. Mahtuukohan ne tuohon kaikki? Kohta se selviää. Siihen vai tuleeko ne lattialle? Saa nähdä kuinka paksua tavaraa täältä tulee. Nämä on nyt vielä kylmät, että sieltähän ne lähti tulemaan. Mihin se tippui nyt se roppu sinne? Ei se tippu se roppu nyt. Oi vitsi. Koitetaan pelastaa se kuitenkin. Ei tarvitse sitä kaivata. On tää yllättävä juokseva. No ei tämä nyt vuosikymmeniä ole siellä seissyt. Sentään, että puhutaan muutamasta vuodesta, mutta kyllähän tuolla risee. Ei ole vaseliinia vielä. No samalla kun se siellä lorottaa, niin katsotaan lähtisikö tuo öljyn suodatitusta ihan käsivoimin vai joutuuko tuota vääntämään työkaluun niin ainakaan yhdellä kädellä. Juu, ei lähde ei lähde käsivoimiin, on aika tiukkaan väännetty. No eipä mulla siihen nyt tähän hätää olekaan sitä työkalua tässä ainakaan matkassa. En tiedä, mahtaako olla kotonakaan, jos ei ole, niin hankitaan. Pitäisi olla muutenkin aina tarvetta sille, niin täytyy se hommata. Otetaan sitten nuo jäähytin nesteet, mutta nyt huomasin sellaisen jutun, että tässä taitaa olla syyllerin vaihto. Tuolla on aika märkiä. Nesteet pois ja syylleri irti. Ilmeisesti. No, ei se mitään. Joo, kyllä sillä vähän kuivalta kyllä näyttää. Mahtaa kyllä paljon enää nestettä ollakaan. Ei se ole kyllä
minun tietääkseni lorissa, että niinköhän tuo, hän lähti sitten, tuossa kun pikkusen kerkesi lämmetä tuossa ajaessa, nasahti tuo syyleripuhki sitten. Varmaankin. Sitten otetaan vissiin tuosta letku auki, jos sieltä jotakin vielä tulee, eikö ihan ehkä tarvikaan, tuossahan on hana. Ei otetakaan lettaa, pitää letku ottaa auki sitten siinä kohtaan, kun otetaan toi syleri pois, mutta avataan nyt ensin toi hana ja katsotaan, tuleeko sitä enää yhtään mitään pois. Nyt se aukesi. Katsotaanpa, tuleeko sitä ketään. On siellä nestettä ainakin jotain. Jonkin verran. Viheriältä näyttäisi. Ei tuo pahan väristä. Ainakaan. Ainakaan vielä. No, antaapa senkin lorista siinä tyhjäksi sitten. No joo, katsotaan sillä välin nuo tulpat, kun se tuolla lorisee. Tässä kävi nyt se perinteinen klassikko, että tubettaja unohti ladata mikrofoninsa. Eli nyt mennään sitten taas vähän huutamalla, mutta jospa sinne nyt jotain kuuluisi. Kuulus kuitenkin. Onpa tiukas. Tulihan se sieltä. Tuomaa vähän jännittää tuon lörppä kumiletku. Kuumiiko muoviletku, että kestääkö se kovin vääntelyä. Tämä on vähän tämmöistä sekaavaa touhua, niin kuin nyt meillä meikäläisen pätkillä ruukaa muutenkin olla. Mennään tässä nyt vähän, mikä nyt aina milloinkin mieleen juolahtaa. Nyt kun tuo fyllerikin oli kerta puhki ilmeisesti, niin kun en tiedä, että mitä kaikkea tähän joutuu laittamaan, niin nämä vähän tulee tämmöisiä yllätyksiä sitten tässä matkan varrella. 16 sijaa on. Eihän nämä mitään 16 sijaa ole. 21. No ei siinä muuten mitään, mutta tämä on jostakin vissiin vähän nuljattu tätä. Hoi. Eikö se nyt anna jatkoa jatkon perään? No pannaan jatkoa jatkon perään. Oh. Yltää ainakin. En tiedä, kun tuota pitää nyt vähän putsata nyt ennen kuin alkaa näitä ottamaan tätä irti. Tehdäänpä sitten kuitenkin niin, että mä nyt pyöräytän nää vielä. En paa enää tiukalle sentään. Vaan tuon kuitenkin hollille niin pestää pikkuisen tota kylkää ennen kuin kokonaan. Ei se nyt tarvitse turhaan sotkea männän päällisiä kuitenkaan. Mitähän me tälle videolle nyt vielä tässä alettaisiin tekemään? Pitäisikö ottaa tuo syyläri nyt vielä pois paikaltaan? Joo, en tiedä millä systeemillä tuo nyt on tuossa kiinni. En viiti ruveta vääntämään, ettei me jotakin halaki. Otetaan nyt letkut tästä irti. Tämä syyläri kuitenkin tänne pois nyt vaikka lopuksi niin sanotusti tälle sessiolle. Tämän session päätteeksi. Siinä. Sitten alapuolelle takaisin. Paluu tänne. Tuotahan ei pitäisi nyt enää tulla kovin paljon mitään. Mä en ole laskenut nesteet, mitä siellä nyt oli, pois. Ei pitäisi. Pitäisikö se kuitenkin ottaa astia tuohon lähettyville, jos sitä nyt jotakin lorahtaakin. Oho, lorahtihan sieltä vähän.
Eikö se tuokin nyt voimalla repiä tuo? Olisi lähtenyt vähän vähemmän. Eikä tässä enää paljon muuta ole sitten, kun nämä kiinnikkeet. Tämähän varmaan nousee tästä koko systeemi sitten pois. Tuo on nyt vähän haitoilla tuossa. Mä ajattelin, että mahtuuhan tätä nyt liikuttelemaan tännekin päin. Ehkä. Tää on kyllä ihan jeskussa tämä. On se jollain tavalla. Mä en tiedä mikä tuolla on. Ei täällä toisella puolella kuitenkaan ole mitään pultireikiä kyllä missään. Nyt se jotakin tapahtuu. Ei olisi. Oli siellä jonkunlainen. En mä kyllä tiedä millä. Ei se on tuohon. Se on vaan tämä niin jumissa täällä. No pitää tuokin nyt sitten kiinnitellä jollain takaisin. Mä ajattelinkin, että ei tää nyt varmaan kyllä ihan näin toimi. Ja eihän se toiminutkaan. Se on. No. Se oli semmonen, eli täällä on sun. Tämä tästä nostan nätisti pois. Se on tuommoisessa kiinni. No ei tämä nyt ole helppo korjata. Melko varmaan. Kyllä tuon saadaan paikalleen takaisin jollain ilveellä. No nyt on pois tieltä. Voi voi. No. Siinä on se. No vaan noin päin tuo. Tälle sama homma. Tuohon paikalle. Mä aina vähän tapana pyrkiä siihen, että jos on mahdollista, niin mä koitan jästää näitä kiinnikkeitä ja muita osia vähän niille paikoille, mistä ne on tullut pois. Niin sitten meni hirveän helposti hukkaan. Vissinkin voi. Jaa, tuovittaa ei flektin johto. Ihan laakisee. Liitin tietysti. Ihan paloit, voi vitsi. Fuck niin, no eiköhän siihenkin. Se oli kyllä ihan valmis. Muovia. Se. Katsotaan, mitenkä näkyy. Se oli ihan tämmöstä. Ihan valmista. Nää ei kovin monimutkaisia onneksi ehkä tuon korjailee vähän vähemmilläkin sähkömiehen taajuudella. No, sinne tuli ainakin touhuamistilaa taas lisää. Ei tässä nyt tämän auton kanssa varsinaisesti siitä tilasta kyllä ole puutetta, mutta nyt on vielä vähän lisää, jos sattuu, että näyttää ahtaalta. No joo, tämmönen projektin alku nyt tällä kertaa. Varmaan aika sekaavaa settiä, enkä tiedä. Tiedä, tuleeko tästä tämän selkeämpää, kun mennään eteenpäinkään, mutta koitetaan nyt, mä katson pikkusen niin miettiä tästä seuraavia osia nyt semmoisia jotakin niin teemoja näille, ja seuraavalla kerralla voitaisiin oikeastaan aloittaa sillä tämän osalta, että katsotaan miltä tuo pohja näyttää, onko se kuinka reikäinen, kuinka paljon tässä loppujen lopuksi on sitä hitsattavaa. Niin kuin on joskus vissiin maininnut, niin mulla on hitsauskokemus ihan täys nolla, ja tämä on nyt sitten ensimmäinen projekti, missä mä sitä hommaa joudun nyt sitten harjoittelemaan. Niin selvitellään tuo pohjan tilanne kaiken kaikkiaan. Noissa pyörän kaarissa on paikattavaa, mutta ne on sillä lailla ainakin helppopääsyisiä, että voisin uskoa, että niistä jotakin tuleekin. Mutta se, että jos tuo pohja on aivan läpimätään, niin siinä voikin olla sitten kyynelten paikka. Semmoisella suunnitelmalla seuraavaan videoon sitten. Katsotaan sitä pohjaa. Ei ruveta hitsailemaan varmastikaan vielä siinä kohtaa. Täytyy ruveta jotakin harjoituskappaleita tekemään ennen sitä. Sitten voitaisiin samalla katsoa noita jarruja, jarruputket, missä kunnossa ne on. Puretaan varmaan mahdollisimman paljon jo niitä. Katsotaan, miten mä saan tämän auton pönkättyä tänne, minkälaisille
pukeille ja tukeille ja tuille. Joo, kyllä siitä tekemistä löytyy tälle talvelle aika lailla. Joo. Mutta mennään niillä. Ensi kerralla varmaan tosiaan sitten ruostehommien tarkistelua ja jarrujuttuja. No, muistahan peukutella, alapeukutella, jos siltä tuntuu. Tilaakaa kanavaa, näitä rupeaa nyt tulemaan näitäkin videoita. En tiedä huomasiko kukaan muu kuin minä itse, että nyt videoiden välillä tuli 2 viikkoa. Totesin aika nopeasti tuossa, että ei mulla yksinkertaisesti aika riitä tehdä videota viikossa. Niin mennään nyt tämmöisellä 2 viikon välein tässä vaiheessa näiden pätkien osalta. Ja mullekin vähän aikaa näidenkin miettimiseen sille niin sanotusti rauhassa. Mutta tämä oli tällä kertaa tämmöinen pätkä. Ensi kerralla sitten joko tätä tai sitten jotakin ihan muuta. Morjens.